Iiro Finsaari, tervetuloa haastatteluun. Aloitetaan sana-assosiaatioilla. Vasta yhdellä sanalla, mikä tulee kaksi mieleen. Reipas. Kastaiseura. Maali. Hyvä tunne. Kunnianhimo. Futis. Perhe. Rakkaus. Jes, ja sit haastattelun pariin. Oot nyt ollut muutaman viikon Pepon mukana, niin miltä on touhu näyttänyt? Olosuhteisiin nähdään hyvin, että tietenkin meidän harjoitteluolosuhteet vähän oman vaikeuntansa, mutta kaiken puolen oikein hyvin, että hyvä joukkue, valmennus toiminut ja innolla odotan, että päästään isolle kentälle ja tosi pitää alkaa. Joo. Ootko hyvin päässyt joukkueeseen sisään vielä? Joo, tosi hyvin. Sen puoleen ei ole ongelmia. Jätkät ottanut tosi hyvin vastaan. Hyvä homma. No, miltä Lappeenranta on vaikuttanut kaupunki, vai ootko kerennyt yhtään tutustua vielä? No, onko mä kahdesti ollut keskustassa siitä, kun mä oon muuttunut. Mutta mitä mä oon kuullut pelaajilta ja kavereilta, niin oikein mukava pääsin kesän sieltä. Loistavaa. No, palataan ajassa vähän taaksepäin. Miten päädyit jalkapallon pariin? Pienenä 5-vuotiaana menin viereiselle kentälle pelaamaan. Siellä oli joku joukkue mun ikäisiä. Mä menin kysyä, että pääsinkö mä mukaan. Pääsin mukaan. Sitten tuli, että seuraavan päivänä on niin sama aika. Sitten kävi ilmi, että se oli joku jalkapallokoulu. Muutaman päivän jälkeen tuli joku laskuhima. Ja siitä sitten lähti. Missä seurassa tai oliko mikä joukkue? Kupsi junnut. Joo. No, kerro vähän sun urasta tähän asti. Lyhykäisyydessä. Kupsi junnuis, se on niin kuin ensimmäinen semmoinen kastaiseura ja siellä 14-vuotiaaseen asti pelasin ja sitten perhe muutti Lahteen. Siirryin Reippaaseen, siellä olin vuoden ja sieltä sitten Lahden B-junnuihin ja sieltä sitten junioripolku ja sitten Lahden edustuksen 2017. Et siellä vierähti 3 vuotta ja sitten siinä pari maajoukkoja kutsuakin välissä ja sitten Mikkeliin 2020 vuodeksi, mutta se kausi jäi vähän torsoiksi, tuli loukkaantuminen. En ehtinyt 7 peliä pelata ja polvi meni. Sitten Kyprokselle 1,5 kautta ja nytten täällä. Joo. Millaista futis oli Kyproksella? No, erittäin makeata. Se huomasi kyllä tosi ammattimaista ja siellä puitteet kunnossa. Ja siellä niin kuin futiskulttuuri ja se fanaattisuus, niin sen kyllä paistaa. Että siis siellä mennään täysillä. Joo. Mites? Kuvaile ittees futarina. Voiton tahtoinen, intohimoinen, voittava maalinnälkäinen pelaaja. Joo. Mitä tavoitteita sulla ensi kaudella? Ehjä kausi. Eijakausi, että se on kaiken ajan ja sitten tietenkin niin kuin hyvät onnistumiset ja auttaa joukkoita maaleilla syötellä mahdollisimman korkealla sarjataulukossa. Mikä on unelmasi jalkapalloilijana? Nyt ei pistä mitään perus, että Real Madrid, mutta tietenkin ulkomaan kentältä, että ehtii jo maistaa sitä ja jäi hyvä maku siitä, että ehdottomasti niin kuin sinne takaisin. Joo. No, mitäs lempiruoka? Kaikki ruoka, kaikki käy. Kanariisi. Joo. Mitäs lempielokuva? Ei tää Fast and Furious-leffat. Jalkapallon idolis. Zlatan Ibrahimovic. Kiitos haastattelusta. Kiitos.